Morjesta. Ootko miettinyt kajakkiin tai pienveneeseen kätevää säilytysratkaisua? Jakkatakin Blackpack on ehdottomasti yksi varten otettava vaihtoehto. Tässä on itse asiassa Blackpack 16x16 ja päälle on lisätty vielä niin kutsuttu short stack eli yläkerta. Hyvät helpot lukitukset. Tänne me ollaan esimerkiksi laitettu sähköt, työkalut, vessapaperit, kaikki mitä välttämättä tarvitaan kun reissussa ollaan. Ja sitten taas alakerran puolella minulla on viehelaatikot. Ja ne on täällä tommosilla kuminauhoilla pystyssä, vaikka yhden rasian sieltä ottaa pois, niin toiset ei romahda. Tässä on tämmönen pieni viiste, eli tää laatikko on sadeveden pitävä, ei kestä tietenkään upotusta, mutta sadevesi ei sitä haittaa. Tuossa on Active Targetin virtakytkin ja Active Target on täällä keulassa tai kyljessä kiinni suojattuna tämmöisellä pressulla, jos sattuu satamaan. Sitten on laitettu Jakkatakin tuommoisella melakiinnikkeellä mela tähän kylkeen, niin sekä ei ole tiellä ja pätkä hopien kaidetta. Ja sitten täällä on laatikon mukana tulee 6 vapatelinettä, joista 4 on nyt pantu minulla tänne toiselle sivulle kiinni. Jos semmoista mietit, niin käy kurkkaamassa kauppa.kajakkivarustamo.com tai laita meille sähköpostia. Tää on rock.